Hello ja tervetuloa seuraamaan uutta videoa. Tänään on kaiken näköistä taas tiedossa. Eka vähän reenataan, sitten käydään vähän hieroilla, palautuu, syödään varmaan siinä välissä. Sitten mennään katsomaan illalla Kiekko Espoo TPS-peliä. Kello on nyt aamu 9 ja eka mennään tietenkin reenaamaan. Tultiin reeneihin, mutta täällä on joku eläkeläinen ja maailmanmestari painii. Mä oon niin vitun lasikäsi, niin mulla pitää olla tämmöset paksummat. Pitää laittaa kunnolla toi Iiris, se on kovakätinen. Riittääköhän toi? Joo, treenit on loppu. Ja meillä on ilmestynyt tänne tämmönen vaasalaisespoolainen hyvä ystäväni Karvan Ahmadi, joka kävi voittamassa tämmösen. Näitä ei ihan joka pojalla oo. Kerroppas Karvan, kysytään tämmönen
jääkiekkostudiossa tuttu. Miltä nyt tuntuu, Karvan? Tuntuu helvetin hyvältä. Vielä ei osaa hahmottaa sitä, että et voisi kutsua itseänsä maailmanmestariksi, mutta kyllä se ihan tässä pikkuhiljaa niin, hahmottuu. Ja, täytyy sanoa, että tyytyväinen ja ylpeä fiilis itsestään. Karvahan siis treenannut, se on siis Vaasasta kotosi, niin kuin näkyy, perusvaasalaisen näköinen. Yes, niin, se on siis Vaasasta muuttanut 1,5 vuotta sitten Espooseen. Joo. Treenannut nyt meidän kanssa ja niin kuin näkyy, Espooseen muutto tuottaa tulosta. Kerros Karva vähän niinku siitä koko niinku Ruotsin reissusta. Sä sanotaan siitä matsista ja vähän mikä fiilinki oli siellä 12 jälkeen tapahtumissa ei tarvitse puhua, koska ne meni jonnekin toiselle kanavalle, mutta kerro vaikka siis matsit vähän. No matsi oli alusta alkaen vähän sellainen aika kankeen näköistä itseltä ainakin. Ei pystynyt pääsemään ihan siihen vauhtiin. Kaveri näytti oikeasti tosi vahvalta. Ja mikä kaverin nimi muuten oli? Sebastian González. Ja ruotsalainen taisi olla. Se näytti aika sellaiselta vahvalta, kompaktilta äijältä, joka niinku tuli päättäväisesti eteenpäin. Vaikka mä näin kaikki, mä halusin niinku countraa sen lyönteihin, mutta se tuli niin vahvasti eteenpäin, että mun oli pakko ottaa muutama askel taaksepäin, joka sitten vähän niinku rikkoi mun asennon. Niin mun piti aina tavallaan aloittaa alusta. No, mä yritin pari kertaa viedä sen maahan, mutta ne oli oikeasti ihan vitu paskeja. Mä katsoin itse asiassa, tästä muuten Battle of Botnialle propsit. Ne matsista tuli eilen jo kaikki. Joo, niin tuli. Itse asiassa jep, tosi nopeasti. Mieti, ottelu oteltiin lauantaina ja nyt eilen tiistaina ne kaikki oli jo siellä ja niitä pystyi kattoo. Muut organisaatiot, ottakaa mallia. Mä katsoin sen ekan erän, että vaikka se eka erä meni vastustajalle, kun se pääsi painitilanteesta päälle, mutta jäbä oli kyllä yllättävän niin rennompi, mitä mä oon ikinä nähnyt häkis. Joo, tossa mäkin on samaa mieltä, että mä sanoin just kaverille, että jotenkin mä näin kaikki. Mä en missään vaiheessa ollut niinku silleen hiton jännittyneenä. Et mä näin kyllä kaikki mitä tapahtuu, mutta mä olin jotenkin, mun päässä mä halusin vaan pitää sen, että mä en oo mitenkään tiedäksä hiton jäykkänä koko ajan siinä. Ja vaikka mä en saanut hirveästi tehtyä, niin mä yritin kuitenkin sen pitää, että mä oon tosi rentona siinä niinku matsin aikana. Ja mä näin oikeasti tosi hyvin kaikki mitä tapahtuu. Se vaan, että pitäisi vaan enemmän tehdä sellaisia niinku vastahyökkäyksiä. Mutta just mäkin siinä ekas erästä näin, niin Karvan, vaikka toinen oli semmoinen, kun tuli eteenpäin, niin Karvan niinku ei ottanut oikeastaan itse hirveästi yhtään osumia, näki kaikki, mitä sieltä tuli. Mutta eka erä meni silti vastustajalle, mutta toka erä. Tokassa erässä, siinä ekassa erässä, kun mä menin jalkoihin, mä huomasin, että mä en mennyt tarpeeksi alas. No se oli oikeasti helvetin lyhyt. Joo. Vielä sekin, lyhyempi kuin sinä? Oli hitosti. Onks muuten, nyt on pakko kysyä tähän oikein kameralle. Siinä luki 170 senttiä siinä. Niin, oot sä 170? En. Mä tiesin, se oli huijaus. Mut niin, toka erä. Tokassa erässä mä huomasin, kun se vielähän oli kyykyssä vielä, vähän niinku polvet koukussa, niin sittenhän se oli vielä niinku matalempana. Niin mä ajattelin, että okei, no nyt pitää ottaa niinku lyönnit oikeesti niinku kunnolla alle ennen kuin hyökkää. Siinä oli joku taistelu, nyrkkitaistelu ennen kuin mä menin jalkoihin, niin siinä kohtaa se kaveri luuli, että mä niinku hyökkään ylös, mutta mä meninkin alas. Mä sain sen alas. Ja mä huomasin, että ekan erän jälkeen kaveri oli ihan puhki. Se oli niin puhki, se ei pysty enää puristaa. Siinä yhdessä kohtaa, kun mä vein sen tokassa erässä, kun mä vein sen alas, niin se otti giljotiinin kiinni. Mutta mä annoin sen vaan puristaa, koska mä tiesin, että se ei tule saamaan sitä. Mä annoin sen vaan puristaa. Sitten siitä lähti niin kuin meitsin nousu. Mä pidin oikeasti tosi hyvin sitä niin kuin kontrollissa maassa. Ja ihan joka ikinen liike, mitä se teki, mä seurasin sitä. Ja loppujen lopuksi tulikin niin, että muutaman lyönnin jälkeen mä sekoitin kaverin pakan niin, että mä sain käden kurkun alle. Ja oikeesti siinä kohtaa, kun mä sain mollin, siinä kohtaa, että vittu, mulla on tää sen kurkun alla. Ja siinä kohtaa, maistoit voito jo siinä? Joo, vähän mä maistoin voito, mutta siinä kohtaa, kun mä laitoin sen mun käden sen pään taakse, niin mun piti saada vielä, niin kuin mun piti kiipeä oikein tälleen näin. Ja sit kun mä sain sen, niin mä kuulin Abba huusi, että luota siihen, luota. Sit siinä kohtaa mä vittu ajattelin, että
nyt mä puristan niin lujaa, niin pitkään kuin mä vaan ikinä pystyn. Ja yritän siinä sitten, tiedätkö, saada kaverin luovuttamaan. Ja sitten kun se luovutti, se teki sen niin hitaasti, Niin teki, mä katoin pienesti tälleen, niin mä ajattelin, vittu mä en kyllä päästä vielä. Joo, mä katsoin, sä et päästänyt heti. Kunnes tuomari tulee väliin, niin mä en päästä sitä. Mut sit kun se tuli väliin, niin mä olin silleen, yes, vittu nice. Sen matsi siis näkee YouTubesta Battle of Botnian kanavalta. Karvanilla oli kyllä hyvät tuuletukset ja Karvan hoiti siis tämmöisen Suomeen. Me lähdetään nyt syömään. Let's go, Karvan. Yes, treenit ohi. Jaakon treenit. Jaakko vetää aina keskiviikkoisin meille kisailijoille. Tänne tulee itse asiassa monesti paljon muiltakin saleilta jengiä keskiviikkoisin. Tänään ei ollut hirveästi jengiä, mä en tiedä onko jengi mennyt jo. Varmaan pikkujoulut venähtänyt. Voi olla, niin ei ole jengiä vielä. Mut meillähän homma jatkuu. Me oltiin P1, joo. Niin homma jatkuu. Nyt lähdetään tästä aika nopealla aikataululla itse asiassa. Kello on, otasko mä etin puhelimen? 11.36 ja 25 minuutin päästä mulla on hieronta-aika. Pitää saada mestat kuntoon. Niin. Mennään Haukilahteen, mutta tällä kertaa ei mennä heti ravintola Charlieen, vaan käydään Espoon lihashuoltamo kautta. Mulla on siellä murjonta. Itse Hefe Joonas on tänään kipeä. Pikkujoulut venähtänyt. Mutta Niin siis ELH Hefe Joonas laittoi, että on kipeä, mutta pikkujoulut venähtänyt. Se nyt on ihan päivänselvä juttu. Niin meitä hieroo tänään Jimi. Jimi hieroo meitä tänään, niin mennään sinne. Sen jälkeen, vaikka ihan jengi sanoi, että hieronnan jälkeen ei saisi hirveästi tehdä mitään raskasta tai reenata, mutta mä uhmaan tänään fysiikan lakeja, niin käydään hieronta, ruoka, sitten pikkujumppa vielä, koska mun on pakko saada niinku toinenkin reeni tälle päivälle. Ja sit illan kohokohta Espoo Tepsi. nyt kun ollaan tässä, lähdettiin Espoolla ja tuossa on oikealle kääntyy soukka, niin kuva olisi halunnut mennä moikkaa omia kavereita sinne jonnekin. Jos haluaa niinku kuvaa ja nyt pysyy nimettömänä, mutta jos sanotaan kavereita haluaa moikkaa, niin se on siinä Soukan grillin vieressä, se on semmonen puiston penkki, missä haisee vanha viina, niin ne on siinä. Jes, ollaan mestoilla. Ja näin. Jätetään ystävällisesti kengät eteiseen, niin kuin aina. Ja kato, Joonas on tiennyt, että mä tuun mestoille. Yhtiin mun lempikarkkeja on kettukarkit. Mä en viitti nyt syödä, kun se menee niin, että ei saa syödä ennen oikeata ruokaa niin mitään herkkuja tai sokeria. Yleensä mä syön aina herkut ennen oikeat ruokaa. Joo, Jimi sanoi just äsken, että mulla on niin kivikovat lihakset, että niistä ei saa edes kiinni, että ne on niin vittu rautaset, semmoset niinku jämäkät. Äsken vedettiin murjottiin yläselkä auki. Mites tos Jimi sanoi, että se oli, kun mä tulin tänne, sehän oli leveä. Ja sit kun se oli hierottu, niin se oli ihan helvetin leveä. Eli tuli muutama sentti leveyttä selkään. Nyt tää sama rinnoille. Mulla on ihan kauheat ilmapallot nekin. Itse asiassa toi on ihan totta. Mulla on luonnosta ollut vähän hirveästi penkkiä, kun mä teen, jos mä joskus on tehnyt penkkiä. Mä teen aina kapealla, koska se on niinku lajiomaisempaa kamppailulajeihin miettiessä. Mä en ikin tehnyt leveällä. Niin nyt nähdään miten tuleeks mun rintapalloista. Rintalihakset kun on kuuma ilmapallot, kun ne vedetään auki. Ne on ollut kiinni nyt 24 vuotta.
murjonta tehty. Ei nyt viitytty leipoa mua ihan taikinaksi tässä, kun mä menen kuitenkin tänään vielä vähän kevyesti reenailee. Oli todella jees. Tässä tuli just mieleen nyt, mulla välillä tulee tämmösiä pitkiä taukoja, kun ei jostain syystä vaan saa aikaiseksi, että tuu hierontaa, niin välillä saattaa mennä parikin viikkoa, välillä voi 3 viikkoa, että mä jaksan tulla tänne, tai ehin mukamas tulla. Niin pitäis kyllä kerran viikossa vähintään käydä, koska mä oon niin jäykkä. Yes. Nyt ollaan ei leiki estradilla, ei kun miten sanotaan, ei leiki valtakunnassa, eli mun kotona. Tässä on vähän loppuaikaa, treenit alkaa noin tunnin päästä, niin tulin ihan läpältä tähän himaan hetkeksi hengailemaan. Pelataanko yksi Undisputed, eli se uusi nyrkkeilypeli, mikä on tullut tässä. Ei se on varmaan kuukauden, ehkä 1,5 ollut ulkona. Niin otetaan yksi tämmönen, mähän monesti teen tälleen, jos mä vaikka pelaan UFCtä tai on tulos hyviä UFC-kortteja. Nyt tässä tapauksessa nyrkkeily on tulos Fury vastaan Jusukki. Niin mä pelaan ne aina ihan vaan omaksi huvikseni, niin mä pelaan niinku tietokonetta vastaan ne matsit. Esimerkiksi UFC:ssä on tulos joku hyvä kortti, mä pelaan kaikki kortin matsit läpi niinku tietokonetta vastaan. Ihan vaan, koska se on musta hauskaa. Siis mä kuvittelen päässäni, että näinhän ne menee. Yleensä ne ei ikinä mene silleen. Mut mä otan tietenkin nyt kun mä pelaan, niin mä otan Tyson Furyn. Ja otetaan mustat shortsit. Mennään näin ja tietenkin Jusukkiin vastaan. Sitten on ihan hauska tässä Undisputedissa, kun täällä on tää areena, missä ne tulee ottelee. Kingdom Arena Riyadhissa, Saudi-Arabiassa. Eli oikea areena. Ja tietenkin 12 erää. Mä oon niin paska pelaa, niin mä laitan tän intermediate. Eli tää on niinku, olisiko tää joku medium. Mä pelaan tätä aika vähän, mutta sit jos sä laitat liian vaikeustason ja sit tässä on vielä se, että jos sä pelaat tätä silleen, miten oikeesti, esimerkiksi mä pelaan nyt Furyllä, miten Fury nyrkkeilee, eli sä liikut paljon ja yrität olla semmonen näppärä, niin tässä pelissä sä et oikeesti, tässä ei pitäisi pelata silleen, vaan tässä pitäisi pelata silleen, miten ei nyrkkeillä oikeesti ikinä, eli vaan huidot, spämmäät yhtä nappia ja lyöt voimalyöntejä koko ajan, niin silleen tässä pärjää oikeesti, mutta kun mä en halua tehdä sitä, koska se ei ole oikeata nyrkkeilyä, mä haluan nyrkkeillä niin kuin oikeesti nyrkkeillään, niin sen takia mä laitan helpomman vaikeustason, koska jos sä otat liian vaikeustason, niin sä et pysty pärjätä, ellei sä spämmi yhtä nappia. Sitten myllätään. Fury on ihan liekeä, Jusukilla on mitään palaa. Heti kun, tää on tää perus. Heti kun miehet tulee tänne riehut taloon, niin lapset herää. Mini-eileikin heräs. Otas tähän väliin itse asiassa nyt kun tässä on tilanne, niin voin esitellä mun joulukalenteri. Mulla on tämmönen Candy King joulukalenteri. Eikö se ole hieno? Siellä on aika monta luukkua avattu, mutta en oo kyllä syönyt vielä kovin montaa. Mutta ne sit jää sit joulun jälkeen, Ice jälkeen, niin sit voi syödä ne kalenterit. Mut mulla on aina, mä oon niinkin aikuismainen ja semmonen, että mulla on aina joulukalenteri. Nyt ollaan täällä avaamassa luukkua. Mikäs luukku me avataan, rakas? Näitä vähän mitä luukkua avataan. 11. Joo. Mä oon vähän... Mä tuun käyttää väkivaltaa näissä. Tässäkin hommassa. Kato. Rakas, siellä on tommonen, kato. Otat sä sen sieltä? Kato. Hei. SM-liigakarkkia. Sehän sattui sopivasti. Ota. Noin. Se on hyvä, kun ollaan menossa katsoa jääkiekkoa, niin 11 päivä, niin onko muuten ennen? Tuli liigakarkkeja. Se voi olla, että tänään on hyvä päivä laittaa betsiä. Mä löin tonnilla, että Espoo voittaa. Pelit on pelattu. Mä en sanoa, että Jusuk voitti. Fury voitti tyrmäyksellä. Nyt ollaan menossa kohti lippulaivaa, eli Espoon kehähaita. Mennään vetää pikku jumppaa ennen illan peliä. Mitä muuta kuin kehä kakkosta eteenpäin mennään.
Ollaan saavuttu pajalle. Eli Espoon kehä. Tässä on muuten hauska juttu. Nyt ei tietenkään, kun on talvi ja vähän kylmä. Tossa on siis kesäisin noin niinku mehiläisen niinku semmosia kennoja. Tossa on mehiläisiä piruista. Siinä tehdään varmaan jotain hunajaa tai jotain. Aika läppä. Mut mennään me reenaan. Sitten täällä on semmonen käytäntö kanssa, että kun mä tuun reenaan, just näin, että ovi avataan. Se pitää olla ennakkoa, että kun mä tuun, niin jengi rupeaa kattelemaan tuolta, että milloin se tulee. Sitten kun mä tuun esiin, niin jengi tulee avaa ove. Vedetään tuohon painin loppuun vähän dippiä. Tosta. Eikä puhuta mistään sipsidipistä vaan. Muistakaa aina kun teette dippejä tai mitä vaan niin kuin lihaskuntoliikkeitä, niin peili pitää saada siihen lähelle. Ja kun teet, niin koko ajan pitää katsoa niin kuin omaa, tässä esimerkiksi hauisten ojentoja, että ne näyttää hyvälle. Muustahan ei ole niin väliä. Tässä on salaisuus nyt siihen, kun muistetaan Jimi, hieroja Jimi kehu mun hirveän leveä selkä, niin tässä on vastaus siihen. Leveä ote. Sitten lähdetään rauhallisia, ei mitään heilutuksia. Rauhassa kaikki. Ihan rauhassa vaan. Mitä leikitä. Vetää vaan tämmösiä kevyit kaseja, vitti pitää hirveeseen pumppiin. Mä tuun täältä vähän lähemmäs, kato. Mä oon nykyään, aina silloin tällöin mulla on kausia, kun mä haluan tehdä niin kuin aina kaikki muut treenit, niin kuin muiden treenien ohessa, punttireenin ja lajitreenien ohessa, niin melkein joka päivä niin vähän omalla kehonpainolla jotain. Usein vatsoja, punnerruksia, sit tossa salilla kun on niin dippejä leukoa. Ihan vaan silleen, joka päivä tulee tehtyä vähän niitäkin. Niin sit kato kesällä näkyy ne kuuluisat palikat rannalla. Eikä ne siltikään kyllä näy, mutta koitetaan. Hauska sattuma, kun vedin leukoja tossa, niin sit mä katsoin, että onpas tutun näköinen jätkä tossa taulussa. Siellä on itse Mr. Ice Cage on siellä. Max Machine. Reenit on nyt reenailtu. Reenit vedetty, oli ihan kiva tommonen vähän kevyempi setti tohon. Kiva, että joitain tyyppejä tuli edes paikalle. Et sai vedettyä ton reeni. Sitten mennään
Kiekko Espoo Tepsi. Ja meillä on itse no mä kerron nyt vähän niinku pohjustusta, nyt me oltiin P2, niin pohjustusta. Meillä on ihan siisti juttu, minkä takia kellohan vasta 4:30, 6:30 alkaa peli. Meidän pitää mennä jo 5 jäljestä hallille. Meillä on siellä aika yksi siisti juttu, minkä herra kuvaaja teki. Mut sen te näette hallilla. Sieltä ei tuu ketään, vedetään herkällä kaasujalalla. Kyllä se mese kiihtyy. Itse asiassa muuten, nyt on hauska juttu. Mulla oli kerran pelasin lätkää, niin yhden mun jengiläisen isällä oli semmonen navigaattori, ihan oikeesti oli. Jos sä ajoit ylinopeutta, niin se navigaattori sanoi, että ei hiljennäs nyt vähän, et se mikään kankkunen oo. Ja itse siinä oli Juha Kankkusen ääni siinä navigaattorissa. Mun mielestä ihan hauska. Mä itse asiassa, jos semmosia on jossain Juha Kankkusen äänellä, tai voi olla kenen vaan äänellä, vaikka Kimi Räikkösen äänellä. Hiljennäs nyt vähän, että et sä mikään Räikkönen on, tai jotenkin näin. Mut jollain tommosen eri äänellä navigaattori olisi muuten siisti. Myydäänköhän niitä enää? Ollaan nyt itse asiassa, en tiedä, tässä on, tää on niinku Olarin kuntopolun parkkipaikka tossa vieressä. Mulla ei ole siitä mitään muuta kuin huonoja muistoja. Mä muistan kun mä pelasin Bluesissa lätkää silloin, olis mä ollut joku 4-15, ehkä 14. Niin meillä oli aina kerran viikossa tohon parkikselle ajettiin ja sit lähdettiin juoksemaan kuntorataa niinku. Siellä on semmonen tietynlainen lenkki, niin sitä juostiin niin hemmetisti. Oli silleen, että ihan täysin yksi rundi. Se oli kuitenkin joku niinku reilu 2 kilsan rundi. Ihan täysin yksi rundi, sit hölkätään toinen rundi, sit taas yksi rundi täysin ja sitä, en nyt muista kuinka monta rundia, mutta mä vihasin niitä päiviä. Mä en oo ikin tykännyt juosta. Onneksi enää ei tarvitse juosta, voi vaan lyödä. Nyt ollaan saavuttu Metro-areenalle. Siellä ei muut vielä pääse sisään, mutta mestarit menee nyt sisään. Hoitaa pikku jutun tonne sisään, te näette sen kohta. Mut nyt me mennään tsiikaa peliin. Vamos! Täältä Yläritsiltä löytyy vapaa-ottelija Teo Ei Leiki Kolemainen. Hei, minkälaisesta lätkämiehestä on kysymys?
No mä oon itekin pelannut lätkää ja aina Espoossa, asunut melkein aina Espoossa. Mä oon todellakin lätkämies henkeä ja vereen. Bluesia-aikoina mä olin ehkä enemmän messissä, mutta kyllä mä nyt kun Espoo nousi liigaa, niin mä oon yrittänyt olla mahdollisimman paljon messissä. No onko tänään näkynyt vapaa-ottelijan silmiin ihan riittävästi kamppailua tuolla kentällä? Itse asiassa tänään ei ole niin paljon nähty semmosia niinku oikein myllymyllyjä, mutta kyllä mä viime peleissä mitä mä oon nähnyt, niin kyllä on tullut ihan hyvin. Mahtavaa, hauskaa peliä. Kiitos paljon. Nyt lähdetään hakemaan lätkämatsien tai lätkähalleen aatelisherkku. Nyt näette mikä se on. Mä otan yhden nakkimukin. Nakkimuki. Joo. 7 €. Äijä lihavalla pojalla oikein kuola tulee suuhun. Katsotaan, nyt näette mitä tulee mun nakkimukiin. Ja tässä nyt, jotka mua ei tunne tai tiedä sen enempää, niin semmonen perusfakta meikäläistä, että mä en pysty sietämään ketsuppia, mikä kuulostaa aika uskomattomalta, mutta siis ihan pienestä saakka mä en ole ikinä tykännyt siitä. Ja semmonen välitarina vaikka tähän, että joskus silloin nuorempana, kun asuttiin vielä kaikki veljekset ja siskokset niin samassa kämpässä, niin jos mä olin joskus pienellä vähän muukku, niin mun broidi saattoi tehdä silleen, että se otti ketsuppia käteen ja läimäs mua naamaa. Siitäkin varmaan on tullut traumaa. Mut siis mun nakkimukiin tulee totta kai sinappia. Sinapista tykkään. Sinne lyödään vähän, tai ei vaan niin vähän, vaan aika paljonkin. Sinappia. Nyt taas, no muille ei jäänyt sinappia, mä otin loput. Sitten lyödään kuivattua sipulia. Kuivatut sipulit sinne. Noin. Sitten vähän kurkkusaldee. Noin ja lisää ja siinä se on. Ei leikin nakkimuki. Erätauko meneillään, vielä on 3. erä pelaamassa. 2-1 kiekko Espoolle. Peli on ollut nyt tokas eräs, pakko sanoa, että Tepsi on tullut kyllä peliin mukaan, mutta toivotaan nyt 3. menisi vielä Espoolle. Me ollaan istunut täällä koko peli. Meikäläisen ei leiki bannerin takana. Ja itse asiassa tässä on nyt katsojille puolelle, jos spottasit tämän bannerin, olit katsoa Kiekko Espoon peliä tai jossain vaikka näkyy vahingossa jostain TV:stä jostain, niin laita kommentti alas, jos näit tämän bannerin. Kiitos vielä muuten Kiekko Espoolle ja koko Kiekko Espoon henkilökunnalle ja johdolle. Sain luvan laittaa tämmöisen, koska tääkään ei me olla niin roistoja, että me ollaan vaan tullut tänne halliin ja lyöty tommonen liina tohon. Vaan me kysyttiin ihan ystävällisesti, okei mä en kysynyt, mutta tuotantoyhtiö kautta manageri kautta taustajoukot, niin ne kysyi ihan ystävällisesti, että olisi tämmönen juttu, että haluttaisiin heittää vähän mainosta tonne. Tehdään niinku, tälleenhän voi aloittaa Kiekko Espoon kanssa yhteistyö. Mä oon kuitenkin espoolainen äijä, henkeä ja vereä. Ja samalla kun odotellaan tuota kivikova visan alkamista, niin voit käydä siellä applikaatiossa äänestämässä omaa suosikkiasi piirtopeli. Tänään siellä pyydettiin maila ja kiekko. Niin mikä onkaan parempaa kuin ei leikin X Kiekko Espoo? Pelaajien käyttämät mailat 14 kappaletta, niitä on myynnissä tuolla.
peli on loppunut. Me lähdettiin jo hallilta poispäin. Tässä joutuu nyt tän perinteisen, täältä kun lähtee aina metrolta, niin tässä on tämmönen, no yhtään valehtelee, mutta 7 kilometrin jono, niin venäillään se tästä pois ja mennään kotiin. Joo, tää päivä oli taas kerran tässä. Treenejä oli, pari treeniä, Kiekko Espoon peliä. Hyvä, että tuli muuten voitto. Kerrankin munkin lappu meni oikein. Nyt pitää miettiä taas mihin suuntaan mä lähden tästä. Mennään oikealle. No mennään oikealle, ei tässä ole niinkään kiire. Voitto tuli, Espoo voitti. Ja mäkin pääsin itse asiassa isolle screenille, näkyy varmaan videolta. Mä olin siellä ihan isolla screenillä, näkyy, ei leiki. Se oli ihan siisti juttu kyllä. Ja mä menen tähän väliin, sori. Joo, hieno päivä on ollut kaikin puolin. No mä itse asiassa nyt ollaan kelattu vähän tuossa herra kuvaajan kanssa, että keskiviikko voisi olla hyvä semmonen julkaisupäivä. Et kerran viikkoa saisi julkaistua videon, koska siinä on kuitenkin se oma hommansa aina koko päivä kuvata ja sitten tietenkin, mitä mä en osaa, niin kaikki editointisysteemit ja tämmöiset kaikki niinku fiksujen ihmisten tekemiset. Musta ei oo siihen, niin semmonen kerta viikko ja keskiviikko mä kelasin, että se olisi se julkaisupäivä. Eli tänään on tullut, kun me kuvataan tää, niin on tullut aikaisempi video. Tästä nyt niin viikko eteenpäin niin tulee tämä video. Julki. Mutta ei kai siinä sen kummosempaa. Kiitos jos jaksoit katsoa videon. Ja kiitos kun katsoit videon. Ja ensi keskiviikkona sitten todennäköisesti. Nähdään silloin. Kiitos.